Keski-Suomen nuorisotyön tilastoista löytyy ainakin kaksi outoa asiaa. Ensinnäkin, mitä kummaa on tapahtunut Laukaan seurakunnassa? Tässä Keski-Suomen rovastikuntien nuorisotyön osallistujien määrät verkossa vuonna 2021. Jyväskylä on iso kaupunki, mutta silti paljon pienemmän Laukaan luvut ovat omaa luokkaansa. Mitä ihmettä? En mä keksinyt muuta kuin, että sitten, että siinä on tällaisia isompia tapahtumia. Että me tehtiin aika paljon kyllä sitä materiaalia niin kuin verkkoon. Kaikki striimattiin ja kaikkea videoitiin ja viettiin tosiaan niitä live-iltoja. Sitten meillä oli Discordissa päivystystä ja erilaisia joululaulustriimejä. Tilaisuustyypeistä yleisimmät ovat keskustelutilaisuus, luento tai opetus. Korona-ajan sitten, että oli nuorten ilta ja ne ohjattiin sitten ne rippikoululaiset sinne, tai nuoret, että siitä laskettiin, että miten paljon on niin kuin ollut paikalla. Laukaassa oli vuoden 2021 aikana isosia noin 60. Ja he kokoontuivat ainakin kerran kuussa verkossa. Eli tuo selittää Laukaan korkean luvun. On varmaan joo, koska me pidettiin niille niin kuin verkkomatskua, jota ne joutui sitten niin kuin kans työstämään. No mikä se toinen Keski-Suomen tilastollinen outous on? Katsopa tätä. Koko maan mittapuussa Kannonkoski näyttäisi sijoittavan huomattavasti enemmän rahaa nuorisotyöhön kuin mikään muu kunta Suomessa. Sen nuorisotoimen osuus koko kunnan budjetista on yli 5%. Kaikkien Suomen kuntien keskiarvo on 0,5%. Syynä tähän outoon Kannonkosken tilastoloikkaan on tämä. No se vaikuttaa tämä Piispalan nuorisokeskus, koska sen toiminta näkyy meidän kunnan siellä tilinpäätöksessä, eli meillä on yhteinen Y-tunnus, niin se nostaa sitä, että ei ole pelkästään kunnan nuorisotyöstä kyse, vaan tästä myöskin tästä kunnallisen liikelaitoksen Piispalan toiminnasta. Piispala on valtakunnallinen nuorisokeskus, joka kuuluu tähän Suomen nuorisokeskusyhdistykseen, eli meillä on 9 tämmöistä valtakunnallista nuorisokeskusta, ja Piispala on niistä yksi, toki majoituskapasiteetiltaan toiminnaltaan niin kuin laajin, suurin toimija tässä nuorisokeskusverkostossa. Piispalan yllä on kuitenkin ollut viime aikoina harmaita pilviä. Joo, kyllä korona koetteli kovasti tietysti, että kun meidän sitten ehkä varsinkin siihen aikaan ja aikaisemmin, niin se toiminnassa ei juurikaan se digitaalisuus tai etäosallistuminen ollut, vaan nimenomaan ihmiset tulivat tänne ja täällä tehtiin ja täällä tapahtui. Mutta kyllä ne niin kuin sillä tavalla kovia aikoja oli, että leirikoulutoiminta käytännössä oli tyrehdyksissä pitkän aikaa, että me pystyttiin kyllä kesällä toimimaan ja tarjoamaan täällä niin kuin lomapalveluja ja nuorten leirejä ja rippikouluja, mutta ne kyllä myös vaati ihan erityisiä järjestelyjä, eli kustannukset nousi silloin kohtuuttomiksi. Mutta paikan päällä toimintaan uskotaan. Tällä hetkellä näkymät on kuitenkin valoiset, että kyllä me tästä tilanteesta niin kuin eteenpäin mennään, että ei tässä suurta huolta ole, että nyt näyttää taas, että asiat sillä tavalla normalisoitu ja opittu tähän uuteen. Sanotaanko nykynormaaliin, uuteen normaaliin ja sen kanssa toimimiseen, niin meidän täytyy niin kuin siinä kehityksessä pysyä mukana ja luoda tavallaan siihen maailmaan koko ajan uutta kehitystä ja uusia palveluja ja toimintoja sille puolelle. Meillähän Piispalassa on nyt lähdetty uutena muotona. Meillä on ollut tämä seikkailukasvatus täällä vahvasti ihan alusta alkaen mukana ja nyt on tullut tämä pelikasvatus. Me luodaan myös täällä niitä pelaamisen mahdollisuuksia ja peliolosuhteita.